Mitä muuta kuin terveitä päiviä. No niin. Hei, meillä alkaa aika tässä loppumaan, mutta haluatko vielä jotain nostaa esiin tässä lähetyksessä? Tässä on kaikki. Selvä. Hei, kiitos oikein paljon haastattelusta, Seppo Kääriä. Kiitoksia. YLE Puhe, Politiikka Radio. Monet suomalaispoliitikot ovat ilmaisseet huolensa Brasilian massiivisista sademetsäpaloista. Pääministeri Antti Rinne kertoo Suomen hallituksen seuraavan tilannetta tarkasti. Rinne kertoo myös ollensa yhteydessä Euroopan komissioon. Brasilian metsäpalot uhkaavat koko maapalloa, eivät vain Brasiliaa tai Etelä-Amerikkaa, Rinne sanoo lausunnossaan. Brasilian tilanne on esillä myös seuraavassa Eurooppa-neuvostossa. EU-komissaari Jyrki Katainen kertoo Helsingin Sanomille aikovansa selvittää jo tänään, mihin toimiin EU voisi ryhtyä. Valtion tieto- ja viestintätekniikkakeskus Valtori selvittää, miten valtionhallinnon verkkosivujen tietoturvaa pitäisi parantaa. Eilen kaksi palvelunestohyökkäystä vaikeutti tai esti palvelujen käyttöä esimerkiksi poliisin, hätäkeskuksen ja verohallinnon verkkosivuilla. Valtorin tuotantojohtaja Tero Latvakangas kertoo, että hyökkäykset paljastivat lähinnä pisteongelmia tietoturvassa. Keltavahveru kastikkeen. Me kysymme tänään, minne Venäjä on matkalla, kyteekö Venäjällä kapina ja miltä tämä pieni, mutta tavattoman sisukas Suomi näyttää Venäjän johdon silmissä. Ajatteleeko Putin sitä meitä ennen kuin hän juo tšehovilaista iltateetään? Onko meillä erityisasema? YLE Puheessa. Ruben Stiller. YLE Puhe. Tervetuloa Venäjä-tuntijat, toimittaja Polina Kopilova. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos ja hyvää päivää minun puolestani. Ja tervetuloa Hannu Himanen, joka on muun muassa toiminut Moskovan suurlähettiläänä ja on ollut muun muassa Harvardissa vierailevana tutkijana. Tervetuloa ohjelmaan. Kiitos. Aloitetaan päivä uutisesta ja yritetään sitoa se myös ehkä tulevaisuuteen. Oppositiojohtaja korruptiovastaisen taistelun keulahahmo Aleksei Navalny on tänään vapautettu vankilasta. Mä kysyn teiltä ensimmäisenä, että minkälainen hahmo Navalny on, koska käsittääkseni hän on kuitenkin, hän ei ole siinä mielessä aivan Putinin vastakohta, että hänkin on venäläinen nationalisti. No ainakin sellainen tausta hänellä oli, ja jos me muistetaan, miten hän kommentoi Krimin valtauksen, niin muistetaan hänen fraasi, että hän sanoi, että Krimi ei ole mikä voileipä, että sen voi ottaa toinen ja sitten palauttaa toiselle. Mikä tietenkin kertoo jotakin hänen näkökulmasta siihen, mikä Venäjä on ja minkälaiset ne Venäjän ydinintressit sittenkin ovat. Mutta jos ajatellaan häntä oppositiopoliitikona, niin ainakin voi aluksi sanoa, että hän on...